Manamana. Okei, eli seuraava Mystery Dynamo Theater 3000 on 13.3. keskiviikkona. Ja sit on tarjolla tämmöstä niin kuin kauneutta käsittelevää leffaa. Tämä on mulle sillä lailla hassu leffa, että mä aikanaan, oliko tämä 2013, kun tämä julkaistiin? Muistaakseni joo. Joo. Niin silloin näin tämän trailerin, olin ihan sillä lailla, koska silloin oli vielä nuori, enkä näin ikivanha ja sisältä kuollut ja kiinnostunut vaan halon hakkuusta ja lintujen laulusta, niin tykkäsin silloin myös kauneudesta, silloin nuorempana. Niin olin tosi kiinnostunut tästä ja se trailer oli mun mielestä niin kuin paras traileri, siis suurin piirtein pitkiin aikoihin. Mutta en sitten koskaan nähnyt tätä leffaa, eli nyt pääsen sen vihdoinkin näkemään ihan niin kuin leffateatteriolosuhteessa, joka on aika coolia. Joo. Kyseessä on siis italialainen elokuva. On sanottu, että on jossain määrin ehkä uusinta versio Federico Fellinin La Dolce Vitasta. Ja sitä tullaan varmaan käsittelemään jonkin verran, mutta tosiaan tämmöistä uutta italialaiselokuvaa, joka sitten menestyy hyvinkin erinomaisesti kansainvälisillä markkinoilla. Ja esteettisesti todella, mulla oli vähän sama kokemus, että silloin kun mä näin sen trailerin ensimmäisen kerran, niin mä olin todella vakuuttunut nimenomaan siitä trailereista. Ja mä oon muutenkin vähän sen tyyppinen ihminen, että mua kiinnostaa nähdä aina niin kuin hyviä, vaikka elokuva olisi välttämättä kauhean hyvä, niin jos traileri on hyvä, niin sillä on arvoa jo itsessään. Mutta tämä oli myöskin semmoinen elokuva, että tämä ei sitten myöskään pettänyt siinä varsinaisessa vaiheessa, kun näki sen oikean tuotokseen. Eli 19.00 keskiviikko 13. päivä avataan ovet. 19.30 me pidetään Teron kanssa pieni alustus siihen leffaan. Sitten katsotaan elokuva heti siitä putkeen ja sen jälkeen sitten keskustelu ja vieraana Elektra Kamotskin, joka on tosiaan filosofian opiskelija Turun yliopistolle. Ja sitten samoin kuin aina, niin toivotaan, jos vaan yleisö haluaa osallistua keskusteluun, niin se on aina siistiä, jos niin käy. Muuta siistiä, ilmaista popcornia, kyllä, teemajuoma, joo. Sitten pöytiin tarjoilu ja pari screeniä, erittäin hyvä äänentoisto. Viihdettä melkein koko kansalle. Kyllä. Tulkaa paikalle. Tervetuloa. Manamana.